Sitten ollaan huoltamo aamupalalla lauantai-aamuna 7:00 ja matka kohti Tampereen jujutsuleiriä alkaa. Nam! Ja nyt on palaverit pidetty, on aika siirtyä seuraavaan paikkaan ja itse asiassa menen kurkkaamaan uutta DS-storea. Siellä on lanseeraus ja avajaistilaisuus. Minkälaisesta liikkeestä on kyse ja mitä sieltä löytyy, nähdään ihan kohta. Menossa katsoa vähän tontille. Siellä kaadetaan puita. Jes, tästä alkaa rakentaminen. Camp Harjula -vlogissa lisää tietoa tästä. Ja nyt ollaan urheilugaalassa. Täällä on todella hieno tunnelma. Porukkaa tulee sisään ja kohta lähdetään tuonne kutsuvierastilaisuuteen. Ja sitten jännitetään, että mitä tapahtuu. Kuka valitaan vuoden urheilijaksi? Ja sehän lähtee lumi-infernon jälkeisellä harjauksella. Tadaa! Herätys! Lenkille! Pele! Papparainen! Hei Pele! Kuulet sä mitä? Nyt mennään ulos! Peltsu! Lenkille! Herätys! Nyt sä nukahdit siihen eteiseen.